Formula 1-kauden 2008 lähtölaskenta voidaan aloittaa nyt, nimittäin Ferrari julkisti ensi kauden autonsa tänään täällä Maranellossa ja se näyttää tältä. F2008 on paljon uutta verrattuna edeltäjänsä, johtuen jo sääntöjen tuomista teknisistä uudistuksista. Näkyvimpiä muutoksia tässä vaiheessa ennen kauden alkuun mennessä valmistuvaa aeropakettia ovat uudenmalliset sivuponttoonit. Auto on myös akseli väliltään 10 senttiä edeltäjänsä lyhyempi, niinpä sen pitäisi soveltua paremmin myös MM-sarjan hitaammille radoille. Näyttää oikeastaan paremmalta kuin viime vuoden ja kaikki odotukset, että se on parempi nyt jo ja tietenkin viimeiset osat tulee vasta ennen kauden alkua. Että toivottavasti se on sama kuin laitetaan radalla ja kyllä mä uskon, että yleensä meillä on ollut aika tarkkaan tiedetty, että kuinka hyvä auto sitten on, että kun tietokoneestakin vaan vertailtu, niin aika lähelle osunut, että kyllä mä uskon, että se pitäisi olla hyvä. Sä pääset tätä autoa tällä kertaa sitten ensimmäisenä myöskin kokeilemaan huomenna, jos sää sallii. Onko se erityinen päivä sulle, mitä se merkitsee? Tietenkin on mukavaa ja aikaa kertaa tää kotiradalla niin Ferrarilla, että mä oon joskus 6 vuotta sitten, 7 vuotta sitten ajanut Sauberilla, että se on ihan mukavaa, että ajaa täällä. Ja tietenkin ei se toisaalta testi jo enemmän, se on kaikkea asioiden testaamista ja katsotaan, että kaikki toimii ja ei ole mitään ongelmia autonkaan. Että toivottavasti olisi hyvä ilma, että pystyttäisiin saamaan muutamia ihan hyviäkin kierroksia ja varmaan mukava päivä. Aikamoisia muutoksia tietysti sääntöjenkin takia ja ymmärsin, että autoa halutaan hitaammilla radoilla paremmaksi kuin viime vuotista. Minkälaisia asioita sä toivot tältä autolta verrattuna viime vuotiseen, mitä ehkä jäi puuttumaan? No me tiedetään oikeastaan ne alueet, missä me hävittiin McLarenille ja me yritettiin niitä kesken kauden parantaa, mutta se on aika hankalaa kesken vuoden muuttaa yhtäkkiä systeemeitä. Että kyllä meidän pitäisi olla nyt vahvempi auto niillä alueilla, että me ollaan tehty aika paljon niihin muutoksiin, mutta liian aikaista sanoa, että sitten sen näkee, kun tullaan niihin radoille ja talvella testeissä, mutta kai me nyt oletetaan ainakin, että meidän pitäisi olla joka puolella vahvempi, että joka osa-alue. Suurimpia ennakkosuosikkeja maailmanmestaruuden voittajaksi ovat tulevallakin kaudella molemmat Ferrarin ja molemmat McLarenin kuljettajat. Myös Felipe Massa on valmis haastamaan Kimi Räikkösen MM-tittelistä. Yeah, for sure. I think it was for sure a good season 2007. Unfortunately, I was not lucky enough to fight for the championship in the last race, but I think it was a good season and let's try to learn all the bad things, all the good things and try to do better in 2008 and fight for the championship. Näin on sitten saatu lähtölaskenta Formula 1-kauteen 2008 alkaneeksi. Siihen on tuon kauden alkuun aikaa noin 2 kuukautta, hieman reilut. Silloin Albert Parkissa valot sammuvat. Nyt on kuitenkin tullut aika sanoa täältä Maranellosta näkemiin ja kuulemiin.